tämän iltainen vieraan. Tuo kuvan pieni hiihtäjä on tietysti naisemme maailmalta. Laulaja Tarja Turunen, tervetuloa. No terve! Ihana kuva susta. Ihanan punaiset posket! Niin, lapsuusmaisemissa. Niin. Kauhean korkeat hanget. Super. Joo, onko tullut hiihdeltyä sen jälkeen? Ne on ihan saanut niitä sauvoja käsiin. Ne oli vähän liian pitkät. Nyt tuossa sauvatkin sopivat. No ehkä. Voi vitsi nyt, kun kysytte, niin en muista milloin oikeasti viimeksi hiihtänyt. Ihan hävettää. Niin, sä asut nykyään vähän vähempilumisissa maisemissa. Siis oot eilen lentänyt kotoasi Etelä-Espanjasta tänne Suomeen. Mutta siis luultiin, että sä asut Argentiinassa hyvän aikaa. Niin, no hyvänä aika. Se on, muutama vuosi sitten palattiin Eurooppaan ihan jo monista syistä oikeastaan, mutta yksi niistä oli turvallisuus. Joo. Ehkä meidän tässä Suomen maassa on ihmisille semmoinen itsestäänselvyyskin monille, mutta kyllä se siellä tuollaisen kaaoksen keskellä miljoonakaupungissa pienen lapsen kanssa ennen kaikkea niin alkoi tuntua vähän pelottavaltakin aika aikaan. Joo, Espanja on varmaan ihana paikka nyt olla ja elää. On, ja siis luonnon rauha, kauneus, kaikki. Se oli joka meitä viehätti ensinnäkin. Me rakastuttiin siis päätä pahkaan, kun mentiin sinne ensimmäistä kertaa. Me ollaan just tällaisia, että silloin kun joku asia tuntuu hyvältä, niin sinne 100 niin. Joo, ja siellä on ihanat ilmatkin ja Siellä kaikkea. Mutta me vähän katsottiin tätä karttapalloa silleen, kun sä oot tommonen maailmanmatka, että sä oot tullut Niin, sä tulit nyt täältä, Espanjasta lennähdit tänne Suomeen. Sitten sä kierrät nyt Suomessa kirkkokonserttikiertueita ja Euroopassa kierrät. Mutta sitten vähän aikaa sitten sä olit Etelä-Amerikassa. Eli se on siis sitten taas Se on niin kuin sitten täällä, tuolla. siellä. Joo, ja siellä on sun sydän, sä sanoit, että Buenos Aires on. Se on ihana paikka. Mutta myöskin Venäjällä on. Venäjä, missäs meillä on Venäjä? Se on siis tässä pallossa vielä Neuvostoliitto, mutta... Itänaapurimme, valtava. Eli täällä keikkailet kanssa. Tosi paljon. Joo. Tai just kävin itse asiassa. Joo, ja sitten on taas tulossa... Sitten mennään, Eurooppaan mennään ympäri pari kuukautta ja sitten mennään tänne Australian puolelle ja Japaniin. Ja käydään vähän Aasiassa. Sulle on maailma niinku aika pieni pieni tavallaan, että sä oot tullut tutuksi, oot kiertänyt. No joo, niinkin voisi sanoa, okei, mutta ei se niin kuin... Ja se kuulostaa... Joku voi ajatella, että tämä elämä on niin kuin tämä näen hirveästi ja voi, että ihanaa, kun saa kulkea ja matkustaa. Että kyllähän se on rikasta. Elämä on rikasta ja niillä reissuilla kolhuissa ränsistyy, voi sanoa näin, että on siitä kyllä glamuuri aika kaukana näiltä reissuilta. Et hyvin pitkälti mä näen oikeasti sen hotellin, lentokentän ja venuen konserttipaikan. Joo. Niin. Joo. Ja reissaaminen muutenkin, siis matkapäiviä paljon, niin se on rankkaa. Koti on siis Espanjassa, siellä on lapsi aloittanut koulu. Monennellako luokalla? No 3. luokalla ja 7-vuotias vasta, että on se vähän... Oi ei! Joo. No niin, no siinä... Hei, tässä kuvassa ollaan Venäjällä mun konsertin jälkeen. Hän oli mukana. Ja tässä ollaan Tšekeissä. Oi vau. Kuka sitä on keskellä? No se on Miki. Niin. Onko vähän isänkin näkötyttärissä? No on tosi paljon. Eihän se on silleen niin kivassa suhteessa. Tosi paljon Marceloa Naumissa. Joo. Ruskeat silmät ja Ja puhuu siis 3 kielellä. 3 kieltä. Joo. Suomi, Espanja ja englanti. Kyllä. Joo. Ja Naomi on siis hän nimeltään, ja Naomi on pienestä pitäen tottunut tämmöiseen kiertueelämään, niin osaa aika hyvin semmoiset rokkitähti-elkeet. Ja me löydettiin aika hauska näyte sun Insta-tililtä. Pokefesten, joo. Mä en ollut kotona, mä olin kiertueella jälleen. Hän oli isänsä kanssa mennyt katsomaan Michael Monroeta. Yes. Oho! Mun hyvää ystävää Michael Monroeta. Joo. Ja sitten päkkärille justiinsa tuossa Michael oli sivummalla. Pääs mossailemaan. Mutta hän on varmaan äidinmaidossa saanut tämmöisen. Ehkä vähän pikkasen. Toki lääkärit on multa ton jo kieltänyt tommossa. Onko kielletty? On, joo. Ai, niskat menee. No niskat on mennyt.
Ai. Ne on siis ihan oikeasti. Mulla on semmoinen, no ei mikään murtuma eikä muu, mutta Joo. Oho. on tullut 20 vuotta sitä tukkaa tai päätä heitettyä, niin ehkä se ei ole hirveän Sulla on terveellistä. sama Siitä kuin tuleekin Tom Arajalla, Slayerin basistilla oli. Se ei saa kuulla moshata ollenkaan. Silloin vissiin laitettu jotakin oikein vahvikettakin tonne. Mulla ei vielä, että mä yritän pitää, siis mun pitää treenata niskaa. Treenata, joo. Mutta Naomi on saanut maailmankansalaisuuteen erilaiset tavallaan lähtökohdat kuin sä, koska sä oot pienestä pohjois-karjalaiskunnasta Kiteeltä ja hän on ihan maailmankansalainen jo. Kyllä, hyvinkin erilaiset. Ja Naomi tuntenut Suomen ehkä ennen viime joulukuuta, elokuuta, niin tunsi Suomen joulun ihmemaana tai talven ihmemaana. Mutta päästiin viime kesänä käymään Suomessa elokuussa ja me käytettiin häntä siellä Kiteelle ja Puhoksen kylässä, missä mä oon syntynyt ja näytettiin hänelle mun peruskoulut ja kaikki, tiedätkö, kaikki ne pienet pitäjät ja se luonnon rauha ihana. Se oli mullekin niin tosi nostalgista päästä sinne takaisin, palata sinne kotikonnoille. Niin tyttö päräyttää takapenkiltä yhtäkkiä, kun ollaan ajelemassa, että äiti, sulla on ollut parempi lapsuus kuin mulla. Joo, ihan oikeesti. Joo, ja se oli semmoinen, että se oli aika rankka. Niin, aika raju. Aika raju, mutta hän näki sen turvan ja sen rauhan ja kaiken tämän niin voimakkaana. Hän koki sen niin voimakkaana, että hänestä se oli parempi lapsuus äidille. Mitä äiti sanoi siihen sitten? Mä sitten selitin hänelle, että no joo, että ihan ihanaa, että sä koet sen noin vahvasti, mutta että voidaan ajatella näin, että se on erilainen. Niin. Että niin kuin me kaikki ihmiset ollaan erilaiset. Meidän lähtökohdat on erilaiset. Me selitettiin ja puhuttiin sitä isänkin kanssa. No, Mutta hän on siis kulkenut ensimmäiset vuotensa aika paljon kiertueella mukana. Tosi joo, 4 ensimmäistä vuotta. 5 kuukautta vanha oli, kun ensimmäiselle kiertueelle otin Ja mukaan. nyt sitten meet ilman häntä tai yksin? Kyllä, joo, eilen lähdin kotoa ja kyllä siinä siis, no eilen purin huulta niin pitkään, että tytön aikana en pärähtänyt itkemään, itkin sitten vasta autossa. Että tyttö oli lähdössä kouluun ja se oli vaan kerta kaikkiaan semmoinen, että nyt haluan hänelle hyvän päivän ja fiiliksen tähän päivään, että lähtöhetki on rankka. Just niin. Niin kuin tässä on jo tullut ilmi, niin Tarja on tähti, joka on kierrellyt monenlaisissa paikoissa eri puolilla maailmaa. Joo, mutta nyt katsotaan yksi harvinaisempi esiintyminen viime vapulta. Marched into the station house. He waited for the dawn. And as they led him to that dock, he knew that he'd been wrong. He stand accused of robbery. He heard the bailiff say. He knew without an alibi, tomorrow's light would mourn his freedom. Tämä on mahtava. Aivan mahtava pätkä. Se oli mahtava. Hai! Oikeesti. Opettelin kuuntelemalla sun biisejä sille Jarkko Tamminen. Enemmän näin. Joo. Ja tiedätkö mitä? Mä olin vappuna Suomessa. Meillä oli vappukonsertti. Joo. Mun ystävän Valtteri Torikan kanssa istuttiin pubissa konsertin jälkeen ja tuli pätkä tätä sun imitointia televisiosta. Niin hyvä, ettei siinä tippunut lasilattiaa. Ihan mahtavaa. Mä olin niin ylpeä susta. No kiitos. Onko tämmöisiä paljon tämmöisiä valettarjoja liikenteessä? Ootko nähnyt tuolla, kun kiertelet? Oikeasti, kuule, joo. Se olisi ihan mahtavaa. Siis yleisön joukossa on faneja, jotka pukeutuu samalla tavalla, ovat teettäneet samanlaiset vaatteet ja muuta, mutta... Ja sitten on naisia, jotka, Kopioisi. apua. Niin. Miksi ihmeessä, en ymmärrä yhtään. Niin. Joo, niitä on. Niin. Kyllä. Hei, mennään nyt ihan sitten oikeasti sun uuteen musiikkiin. Joo, elokuussa ilmestyi albumi In the Raw. Kuunnellaan siitä pieni näyte. On paikka, missä aika on lakkaamaton. Siellä unelmissa yö on loputon.
palautteessa suomeksi. Niin, aika kaukana metallimusiikista Joo. toi on näyte. Suomeksi laulan, kyllä. Mutta vaan vain tällä tämän biisillä. pätkän. Vain tämän pätkän Joo. albumilla. Mistä tämä moinen Suomi-laulu väliin? No, tiedättekö, mun ensimmäisellä soloalbumilla vuonna 2007 lauloin suomeksi. Sen jälkeen en ole laulanut. Nyt on jotenkin sellainen fiilis, että se kaari on sulkeutunut. Mun täytyy kirjoittaa nämä muutamat sanat suomeksi. Juuri tälle biisille, joka on keskellä albumia, orkestraalinen, täysin sinfisorkesteri laulu, taustainen kappale, jolla ei todellakaan ole metallimusiikin kanssa juurikaan tekemistä, mutta sillä on paljon tekemistä mun kanssa. Ja mulla oli aika rankka viime vuoden loppu, ja mä tunsin itteni aika voimattomaksi, ja se oli tosi pelottavaa. Niin mun oli jotenkin puhdistauduttava musiikin myötä, ja se oikeasti vasta näiden yli 20 vuoden jälkeen, niin musiikki puhdisti. Ja se on aika hurjaa, koska mä oon aina ollut ja tehnyt musiikkia sydämellä. Joo. Niin. Ja sydän auki ja sielu auki. Ja, siihen ei ole ollut muuta mahdollisuuksia. Mä oon aina luullut, että mä oon ollut. Mutta nyt niinku, se meni, matto vetästiin jalkojen alta. Ja kun ei ollut enää voimia, niin sitten kuitenkin pystyi kirjoittamaan sen albumin tietyllä tavalla voimattomana. Mutta se voima tuli sen työn jälkeen. Ja se tuli niinku hurjan voimakkaasti. Ja se palasi. Niin tää kappale kertoo siitä, että mä löysin sen sisäisen voiman ja kuulijat pystyy löytämään sen sisäisen voiman kuulemalla tämän kappaleen. Mikä sut niin voimattomaksi veti? No, mä oon perfektionisti, ollut aina. Ehkä iän myötä oon oppinut antamaan itselleni anteeksi asioita. Kukaan ei ole täydellinen. Mutta sitä niin kuin piiskaa itteensä ja raiskaa itteensä niin kuin viimeisen päälle, tekee sitä työtä. Ja mulla on paljon töitä. Niin. Mä teen, mitä mä tekisin? Jotain 70 konserttia vuosittain ympäri maailmaa. Ja mä teen sitä rakkaudesta musiikkiin. Ennen kaikkea mä tunnen olevani etuoikeutettu tässä työssä, koska mä saan tehdä työtä, jota mä rakastan. Mutta sitten varmaan ajan siihen, että tekee täysillä, koska saa. Niin onkin. Ja kyllä. Mutta sitten jotenkin mä en ole opetellut sitä, että hei, ne voimavarat, mitkä mulle jää, tai se energia, mikä mulla on, niin se on ollut ihan minimaalista, jolla mä oon kulkenut kuitenkin. Se on aika pelottavaa, tiedätkö? Niin. Et mun oli oikeasti huudettavaa apua, että ottakaa nyt, miten mä niinku, millä mä hoidan itteni, jos mä oon aina ollut hyvä kuntoinen ihminen ja pitänyt kunnostani huolta, mutta se ei riitä. Niin. Mistä sä sitten saat sitä apua? Musiikista tietysti, sä sanoit, että puhdistaa. Siis en mä, että mä istuisin terapeutin, mutta mulla on mentor, sellainen ihminen, joka kuuntelee mua ja auttaa mua vähän niin kuin koordinoimaan asioita ja mitä korvien välissä tapahtuu. Että niin kuin konkreettisesti kertomaan, että hei, tää on asia, josta sun ei tarvitse ottaa stressiä, mieti tätä. Ja unohan muut. Niin, ja sitten totta kai se kuntoilu on ja hyvin nukutut yöt ja terveellinen ruokavalio ja siinä on kaikkea muuta, mitä rock'n'roll-elämässä 80-luvulla oli. Se rock'n'roll-elämä, ei sitä. Ei sitä vaan. Niin. Mutta pitää itsestään pitää huolta. Ihan oikeasti, ei sitä muuten tätä jaksa. Elämänhallinta. Mutta seuraavaksi syvennytään hetkeksi ei elämään, vaan kuolemaan. Kyllä. Eilen päättyi Helsingissä ensimmäisen kerran järjestetty Ars Moriendi kuolemafestivaali. Ootko sä, Tarja, pohtinut aihetta? No jossain määrin kyllä. Ilman muuta kuolema kuuluu elämään. Niin. Että mulla on äiti nukkunut pois jo, siitä on 16 vuotta jo. Ja kyllä se on, tiedätkö, kyllä mä oon miehenkin kanssa keskustellaan asiasta. No jospa jompaa kumpaa ei enää meistä ole, että mitäs sitten. Ja kyllä me oikeasti jutellaan näistä asioista, että miksi ei niistä keskustelisi. Niinpä. Koska se oikeasti kuuluu. Tabu, mutta se on, se kuuluu elämään. Ja sit on kuitenkin omissa sanotuksissanikin musiikin myötä, niin kerron paljon siitä, että elämää pitäisi elää niin kuin joka päivä niin kuin se olisi se viimeinen. Vaikka se kuulostaa kliseeltä, niin eihän sitä osaa oikeastaan tehdä. Vaikka sitä kuin yrittäisi. Niin, ja kyllä raskaaksihan semmoinenkin käy. Niin. Mutta mietitkö sä koskaan sitä, että mitä se tarkoittaa sun omalta kohdaltasi tai mitä sen jälkeen on tai onko mitään? Tai... En tiedä, mitä sen jälkeen. Mä toivon pääseväni tuonne jonnekin
vuoren huipulle ilman mukana kaikkialle. Jos mä oon jo niin kuin kaikkialla silleen, niin mä tupsahan tonne jonnekin. Ja kyllä mä koin sen niin kuin, no en tiedä, tiedätkö, nyt kun tuli näin vakava juttu, mutta en mä tiedä, että haluaisinko mä hirveän pitkään edes elää niin kuin tosi vanhaksi. Joo. Tai ainakaan niin kuin, toivottavasti saisi elää pitkän elämän, mutta terveen elämän ja näin poispäin. Mutta se, että ne viimeiset vuodet, että voi... Ettei sairastaisi. Niin. Niin me monesti pyritään siihen, että se elämä olisi nimenomaan mahdollisimman pitkä, miettimättä sitä, että minkälaista se sitten on. Niin, kyllä. Onko äitin kuolema, onko se läsnä päivittäin enää? Joo, hän nukkui pois 6. päivä marraskuuta, että just mentiin ohitse. Että kyllähän hän on aina mielessä. Että kyllä niin kuin, ja sitten oman lapseni myötä Naumi kyllä aina... piirteli joku päivä sitten Marjatta enkelinkin ja josta piparkakkumuotista, niin se oli niin kuin enkeli, mutta hänen mielestä se oli jotain ihan muuta kuin se enkeli. Hän piirti sen ja sanoi, että ja kirjoitti sitten Marjatta mummi, niin mä olen tippalinssi. Siinä tuli tietysti, lapsi näkee ne asiat niin kauniina. Että jos ukki nukkui pois jokunen vuosi takaperin, niin hän oli ihan silleen, että no hei, nyt mummi ja ukki on yhdessä siellä taivaassa. Aivan ihanaa. Kaikki me oltiin muut ihan, joo. Lapset osaa tonkin niin hienosti. 6:30 joulukorttipajaa. Me ollaan täällä alettu jo vääntää vähän tämmöisiä joulukortteja. Nämä pitää ajoissa laittaa liikenteeseen. On varmaan parempi, että menee sitten perille. Onko lähettänyt viime vuosina joulukortteja? Kyllä mä nyt sukulaisille joskus ja... Mutta sitten kun on kiertueella ollut, niin ei ollut aikaa, ei hyvä. Se voi vähän unohtua Onko siinä se enemmän niin kuin tekstiviestillä sitten? No niin, se on kyllä tosi tylsää oikeasti. Mutta hei, meillä on ihan mahtava tämmöinen jouluylläri nyt, tai joulun odotusylläri. Nimittäin joku teistä katsojista tulee saamaan Tarjalta joulukortin tänään jouluna. Eli nyt pitää mennä meidän someen, tai siis itse asiassa me laitetaan kohta, kun Tarjan kortti on valmis, niin kuva siitä sinne. Sitten voi käydä sinne alle perustelemassa, että kenen se pitäisi saada ja mistä syystä. On ihan mielettömästi Tarja-faneja ympäri maailmaa, niin nyt on ainutlaatuinen tilaisuus. Aina Tarjan ihan joulukortti. Sulla on täällä jouluna siis noita kirkkokonsertteja. Joo. Niitä teet. Miten erilaista niissä on esiintyä, kun vertaa noita heavy-konsertteja sitten tuolla Aika lailla erilaista. Että kyllä se niin kuin äänellisesti tämäkin kiertue tulee olemaan tosi rankka, niin kuin haasteellinen. Joo. Mutta se ehkä fyysisesti on niin rankka, mitä rock-kiertueet. Joo. Vaikka tässäkin tietysti päivästä päivään matkustetaan kaupungista toiseen, mutta nämä on kirkkokonsertteja, missä laulan klassisen ohjelmiston lisäksi kansainvälisiä joululauluja ja sitten niitä omia tai itselleni rakkaiksi tulleita suomalaisia perinteisiä. Sitten sä oot mukana myös Raskasta joulua -kiertueella. Siellähän vetelet kuulemma myös Marko Hietala ja Nightwishin nykyisen solistin Floor Janssenin kanssa. Niin sehän oli silloin aikoinaan oli aika kova hässäkkä 2005, kun tuli se ero. Aika kova. Niin. Mitkä teidän välit on nykyään? No siis välit. Mä oon tavannut Markon ja musisonut hänen kanssaan, laulanut hänen kanssaan. Meillä on välit oikein jes. Florin kanssahan me ollaan oltu jo kavereita herttilei. Mä oon laulanut hänen kanssa ennenkin noussut samalle lavalle ja olen hänestä erittäin ylpeä. Mutta sitten muut kaverit, niin ei meillä hirveästi ole yhteydenottoa. Mutta hei, elämä on. Elämä on. Se on sitä. Mutta nyt me laitetaan joulukortit. Näihin tehdään jo 2 tässä ajassa. Mulla ei ole ensimmäinikään valmiina. Miltä se Tarjan kortti näyttää? Tässä kyllä. Ei, mutta tää ei kyllä palloa nähnytkään. Joo, niin tää on olevin. Näytä tonne, kato. Saa tän nyt sitten. Me laitetaan tää someen, niin käykää kommentoimassa. Ihana Tarja, kun tulit käymään. Ja menestystä kiertueelle. Ja huomenna meillä on täällä vieraana Kät. Virpi ja Katja Kätkä. Tupla torstai! Nähdään huomenna. Heippa! Moi! Tää meni nyt kyllä pikkusen tähän tähti. Se on ihan.